Niin, tervetuloa. Tänään olisi tämmönen 2024 räppäri tier-listi. Näinpä. Niin. No niin, aloitetaan. Come on. Tiedättekö Eka- tätä? Kuka tuo? Tiedättekö tätä jatkaa? Unknown. Joo. Kato. No niin. Niin Ahti sieltä. Okei, Ahti on Mitä te kuuntelematta sanotte? paskaa. Se on kyllä aika... No, Ihan paska. se on kyllä ihan paskaa. Mitä Kasperi sanoo? No mä en tiedä tuo. Mä en oo kuullut tän biisin. Sitten on... Joo, siis on okei. ihan paska. Se on tehnyt sen Aksimi. huungassa yhden biisin. Aksimi. No joku En tiedä Aksimi. yhtään Ei. tuo. No Unknown. Unknown en kyllä tiedä. Sitten on vissiin Joku Zlatani. Jukka-poika Slaattani. Tiedä. Kombo. Joo. Fernando Torres. Tiedätkö tätä? Tiedätkö tätä? Joo, en tiedä mäkään. Sitten... Tiedätkö tänne? Joo. Sitten on Avarake Kid Luke. Aivan paskaa. Ihan paska. Aivan paska. Ei mutta kuultu no paskaa, koska me ollaan kuultu se. Niinpä, totta. Sitten on... Joo, Onko tuo tää on Easy E? Easy, joku, joo, uudelleen syntyä. Ei, nyt on tuo, nyt on, mikä tuo? Tuo on tuo. Näyttää siltä Tuo. kryptotyypiltä. Niin, tää on se Cheekin kaveri. Tää on se Cheekin kaveri. No, laittaa tää kuuntelematta paskaa, koska ei ole kuultu. Joo. No niin, nyt on hyvä. Laittaa ihan ok, tää on hyvä. Tää on hyvä. Ei se ihan Joo. tuolla, ihan niinku tuolla ylhäällä kuitenkaan ole. Ei. Sitten on, ei, Tää selittely. ei. Kosti, Ei. Tää Goat. on jotakin hyviä biisejä. Ei oo. Tää on yhden Onnen heti. F. Yhden Heti. Sillä on Holy One. Kosti F. Kosti F. Kuultuna paskaa. Tää on kyllä paskaa. Väks. Ei oo. Oo, rikkeli. Sitten Kuultuna tuo paska. R-vikaa. Tämä Mikä neekri. onko Davey? David. Davey. Ei, mutta ko Davey? Mikä tää on se tyyppi? Mutta en tiedä. Joo, en mä muista nimeä, Henkilöä. mutta kuultuna paskaa. Hyvä loppu. Turisti. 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 S. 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 Turisti on sairas. Sitten on Sitten on joku... Mickey the Mask. Bikini Mask. Okei, Bikini Ei ota Mask. tuo, sulla kuuluu tuo suhina, Mikistä ota pois. Oota. Eke sulu. Ravintolaketju huippu. Tää on ravintolaketju. Se on mäkkäri. Se on ravintoketjun huippu, eikä ravintolaketju. Joo, mutta se on kyllä hyvä. Se on kyllä hyvä. Okei, elastinen. Elastinen. Yleensä skip. Yleensä Joo. skip. Yleensä skip, ei kyllä mikään. Etta. On. Kuka? Etta. Aika mid. No laittaa Onko tää tää. hyvä? Yhden ihme. Okei, perity Mikä on hiti? ihme. Mä en kyllä tiedä. Sillä on se yksi se... Se on se yhden hyvän kanssa. Joku uusi pitch. Ei. Se on Olkan biisi. Ja sitten, mä en kyllä tiedä kuka tääkään on. Ei, tää on taas Ei. nainen siitä Amerikan showsta. Amerikan Show. Tää on räppäri. Tää on Suomen räppäri, niin nainen sitä Amerikan Showsta. Joo. Näyttää. Sitten on, onko tuo VJ? Seuraava. Onko? Eiku tuo, On. onko tuo Pete Parkkonen? Ei oo oikeesti, Pete come on. Parkkonen. Ei oo. Mikä tää on? No ei Näyttää ole. ihan. Huumaa. Että sä... No niin, ok. Ei, ette tiedä oikeesti. Tai ei oo Pete Joo, ei Parkkonen. tietä. No niin, Mikael Gabriel. Aivan paskaa. kuultuna paskaa. Aivan paskaa. Kasellit. Ihan perään. Yhden hitin ihme. Ravintolaketju huippu. Ei, kasellit on Ei hyvä. yhdet. Se on hyvä. Ihan ok. Ihan ok. No, Niillä on yksi ei hyvä se, biisi. kyllä, ei se ole kyllä yhtä hyvää. No ole, pari Kedos. Sitten Kettomasa on Aivan paskaa. Se on kyllä hyvä. ravintolaketju huippu. Gold. Ei kyllä Ei niin oo hyvä, gold. ei kyllä paras kaikki. Ei sillä on niin paljon hyviä biisejä. Murphyn Gold. Sitten Tää- on... En mä tiedä kuka tää. No tää. Joo. Ei mitään. Tää on tää... Sitten kun... Oho. Joo. Ihan mielenkiintoinen. Tää on nyt kaksi Mielenkiintoinen listaa näköinen laitettu jätkä. sekaan. On tuo Justus Finsi se. Tuo olisi Bisonin mafian tyyppi. Ai tämä. Ei. Niin. Ei tuu No, kukaan. ei tosiaan oo. Mä en tiedä kuka tää on. Ei nyt te on sitten Yhden IB. heti ihme. Yhden heti. No joo. Koska liikö. Eikö se on kyllä yleensä skip? Oi, taikasoppa. Kyllä se Jesse. Kuka tää on? Jesse Pynnönen on kyllä ihan mid. No se on no. Joo, en tiedä Onko kuka tää Jesse on. Tuo on taikasoppa. Ravintoketjun huippu. Taikasoppa. Ravintoketjun huippu. Onko tää hyvä jätkä? Joo, ainakin sillä teki hyviä mine-videoita. Taikasoppa menee taikasoppa? goaltiin. Joo. Se tekee myös Supetsin kanssa Tuo videoita. Jambo. Kuka? Eikö tuo Jambo? No, Eikö se... se on ihan... Ei Ona. oo. Ei oo. Onko? Ei kyllä Ei oo. näytä. Joo, no pas. En tiedä. No jambo. No niin. Sitten on Ei, joku... Jami Ei Falttini. kun oota. Onko tää Jami Jami Falttini? Falttini. Onko?
Eikö niinpä näyttää? Joo, joku... Yleensä Skip. Yleensä skip. Joo, on se tommonen ihan keskitason tommonen. Niinkin tommosia. Joo. Joku tämmönen Mudis. jätkä. Hei, onko tää tuo Missä Rambo? se MC Rambo? No ei MC oo kyllä. Rambo. Joo, Sillä on se joo. maski. Ei. Joo, esipoppa. On, S, Goldi. Mitä? Onko se tyhmä? Nyt Goldi. nyt kaikki biisit on varmaan hyviä. Se on yhtä hyvä kuin turisti. Ihan helposti. Ja parempi oikein Ok, mutta ei mene taikasopaa heille kuitenkaan. Ei niin. Hei, Tuo MC Ketä? Rambo. Ei ole. Bikinimaski. Tai joku... Nyt joku Anomali. mikini... Anomali. Joo, se voi mennä sinne. Ei tuo on, Ei, tää on tää. Ei, tää on ihan hyvä. tuo on se, Tää on se... tuo on se tii- Nisti rapper. Mutta tää on... Se on ihan hyviä. Tää on hyvä. Tää on tuo Jack Sparrow. Tää on... Yhden hitin ihme. No ei, on tällä nyt ihan En hyviä mä tiedä, biisejä. mutta täältä muuten Eikö täällä on, ai tää on se? Tää on se vitu, Tää on ihan... jolla on ihan hyvä. saatana isot hiukset. Niin Niin on. Tää on ihan hyviä. No, On se tää kuuluu. varmaan- Ois kuullut muuten se Hei, onko pastori Pike? Ei, se on tuo Sovita. LeBron James. Joo, En tiedä. ei tiedä. Sitten on JVG. Yleensä skip. Yleensä skip. Facts. Välillä hyviä biisejä. Hei, karrikoiraa. Oo. Karrikoiraa. Täällä on yhden hitin ihme. Yhden! Mitä? En mä tiedä mistä sillä muuta kuin se. Okei. No mä Se tiedän yhden. vaikka kuinka monta hyvää biisiä. Mä laittaisin Okei. tää hyvä. Yleensä skip. Mä laittaisin tää ihan ok tai hyvää. Laita mid. No, laita vaan Laitetaan siihen mid. ihan ok. Ihan ok. Ok, ihan ok. Sitten Sitten, joku kolmen Joo. kopla. Nyt on se. onko tosiaan Oli tehnyt 60. matkustaja? Joo, unkkavi. Mikä se on Kyllä vaan. ekotrippi? Onko tää se? No, ei voi olla. No ihan paska siis. Yhden hitin ihme ihan selvästi se on se. No ei tää Ui, oo se. käpy. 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 Ei oo Se on koira. hyvä. Nyt on kyllä niin yhden Kuva- ihme. koira. Kuva- rajaa. Kuuntele. Se on yhden hitin ihme. Kuultuna paskaa. No Se yhden on yhden ihme. hitin ihme. Se on niinku... Tää vitu hit. No, Meikä se lopettaa ihan tää se- filmakin kohta. Se on nyt ihan semmonen biisi kuitenkin se biisi. Woodies. En tiedä. En tiedä. Joku taas tämmönen. Sitten on Lauri Lauri Haala. Haala. Yhden hitin ihme. Niin Ei on. kun on kyllä hyviä biisejä. Yleensä Ihan- skip. Yleensä skip. skip. Yleensä skip. Yleensä skip. Facts. Tulee Tää on joku joku hyviä. kolmen kopla. Ei se oo kyllä mitään selvää koko Hei. Joo, ei mitään juo. Luse, Mautun ja Nova. Ei, tää on ihan paska. Tää on se. Mitä? Tää on ihan paska. No kuuntelematta Kuuntelematta paska paska. sitten. Aivan totta paska. Ei nyt on toi. Tää on tää. Purpuri. En mä tiedä tää. Tää on toi. Lyttä. Ikinä kuullutkaan. Mäkä. Tää on Varmaan hyvä. kuultuna paskaa. Tää on ihan tää on hyvä. Mäkään kuuntele. Sitten on Melo. Yleensä skip. No niin, laita Mutta Melo on aika paskaa. Laita mid. se on mid. Tai yleensä skip. Niin yleensä. Tää on muutama Sillä on kyllä biisi. joitakin hyviä. Sitten Sitten on on... Mäkki. Mäkki on, En sekin on, tiedä tätä jätkää. se on ihan ok mid. Niin onkin. Saa sinne. Sitten on... Joo. Joo, ei mitään juo. Joku tämmönen jätkä. Sitten Sitten joku... on Nebi. Ei tää on tämä. Nebi niin. Ei. Hyödyttä. Unkkavi Kuulematta vaan. paska. Sillä on yksi hyvä biisi. Sitten on... Ei tää Kettomosa on... 2. Ei oo, kun tää on Nikke Unkkavi. Ankara. Onko? On. Mä facts legidat. Joo, no. Ikinä hörkkö tuolla silleen kuvaa. Yhden hitin ihme. Ei kun ei oo. No, Yleensä skip. no tää on kyllä aika paska. Tää on hyviä Protos biisejä. on. Jotakin. Laitetaan sitten. Sitten on... Mikä kuka vittu tuo oli? DJ Tässä on, Khaledi. eikö tuo se? Tää on Tuo se se vankilajantteri. Big Opa. Niin on. Ihan paska. Mitä tuo Goat? Tuo on ihan paska kuin Big Opa. Ihan paska. No niin, sitten on joku Woodies. tämmönen Unkkavi. Joo. Tämä. Eihän. bämä. Woodies. Kuka on tää? Ei saa silleen. Unkkavi. Ota Markus. Markus. Ei vitu. Se Ei oo on kyllä. ei se on räppäri. Sitten on Pyhimys. Pökö, Pyhimys on pökö, hyvä. pökö. Pyhimys on kyllä hyvä. Kohti. Please. Please. Laita mid. Joo, niillä on hyviä biisejä. Tää on Mid, muutama mid, hyvä mid, biisi, mid, mutta mid. suurin osa Ravintaketjun toi on mid. huipposta. Pökö. Tai Sitten on taas joku tämmönen. Ei tää tämä. En mä ikinä kuunnellut tätä biisejä, mutta mä tiedän tuosta. Eli olisiko kuuntelemassa paskaa? Laita unnoon, koska ei kukaan kuulu biisi. Sitten on Rekaame. En tiedä. Eikö oo? Kuka? Vittu, Rekaame. ei täällä enää ketään muita. Ei tällä onhan täällä. hyviä. Onhan Tuolla täällä. Sex Heti Mania. seuraavanakin tulossa. Sex Piri ei. Sitten siellä Shirley.
Sitten siellä on No. tuo... Sitten siellä on Megami tuo... on... Joo, tuo. Tuo rashiuksena. Rudolfi. Sitten tuolla on myös tuo, joka tehnyt ton Matcha Rudolfi. Fantastic. Rudolf Rudis. menee suoraan tänne. Kuka tuo? Kuka se Rudolfi. Ei, Rudolf. Hei tämä on alempi. Tää on Tää TikTok. on ihan liiankin lataassa ja kuuntelematta paska. Tää on ihan paskaa. Hei. Nyt on Jesse. Nyt on Pynnösen Jesse. Tää on Suomen versio. 10.3. Hei, Seks ravintoketjun No, huippu tai X. gootti. No ei kun Ravintoketjun huippu. No ok. Ja Rudolfia kettomassa eilen. No ei. GG sulla. Shirley on niinku... Tälle. Joo, Sanotaan, että Shirley on aika mid. Shirley, Ihan ok. yleensä kyllä skippi. No joo. Kyllä sä oot tehnyt Safkaa biisi? Mitä on tää skandaali? Ei. Eikö on? Joo, Hyvä. Mä No. sanon sitä ihan ok. ite kuuntelin. En mä Mielestä tää on aika hyvä. Tää on ihan hyvä. niin onko Skandalfi Skandali Skandali on hyvää. Niin on ihan ok. Gandalf on ihan ok. Kuka tää? Kettomassa kolmonen. Joo, ei mitään hajua. Tässä on taas joku ryhmä. Ei näistä saa mitään selvää, kun Good. on pieniä kuvaa. No, Unkovi. Seuraavana. Tuo seuraava on hyvä. Tää on tää. Go. Tää on On kova. se joka tehnyt se Ei se juna. oo kova. Ok. On sillä joitakin hyviä biisejä. Aivan ykkönen. Se on Tää aivan oli ykkönen. kirja. Onko tää joka tehnyt se? Ok, täällä on ihan legenda. Se ei mikä vittu se on. Voidaan Matcha ottaa- Fantastico. Joo, ottaa vittu pitää rehellisesti. arvioitu huipulla. Me voidaan ottaa rehellisesti, niinku rehellisesti. Ihan ok. Ihan Ihan ok. paskaksi. Sillä on 2 hyvää biisiä, Täällä on ok. joita mä edes kuuntelin kiinni. Sinne mennään. Mitä Yleensä tää skip. Okei. aika soppa tuolla kärjessä. Eikö tää oo Stepa? Onko tuo Stepa? Mun On. mielestä saattaa olla. On tää Stepa. No Stepa Stepa on kyllä... Sillä on hyviä biisejä. Stepa on kyllä GOAT, pakko. Facts. Stepa on Stepa on gold. melkein mitään huonoja biisejä. Mun Ei oikeesti oikeesti. melkein jopa oikeesti niinku ihan ykköseksi. No ei se nyt turistia. Ei se turistia parempi oo. Eikä Jore ja Siipoppa. Ei niin. No on se meikän mielestä. Mun mielestä Ihan kans. kovaa. Tää. Kuka tämmönen jätkä? Turist on kyllä... Sitä tulee niin liikaa. Ei tuo Vinkar. on Theo Fuego. Ei tää on niin, tää on se ihan paska. Eikö tää oo DJ? Tuo on Theo Fuego. Niin, mutta tää on DJ tää Teo. Riskonko mä nyt Niinku laittaa tää tämän on tähän? Late Nightissakin fiitillä. Please. Onko? Sitten me kattelin sitä eri jätkä. Halutaan nyt tän tähän. Laittaa tää yhteen hitiin. Facts. Tiedät tältä yhtäkään biisiä, mutta otetaan se sitten. Ei. Sitten on... Joo, onko hajuakkaa? Otapa mä haluun Ei. FaceTime, se haluun Onko hajuakkaa? Mullun kiire TR. Onko Ei siis hajuakkaa? kolme. Onko Nuori hajuakkaa? CJ. Ei. Onko hajuakkaa? Ei. Vittu nyt kyllä on hyvää ja meili. karannut Nyt on pahaa. meili. Tässä. Goat. Kuka tää on? Vei. Ei. Ravintoketjun huippu. Ota hyvä. Yhtä hyvä kuin Gledos. No onko se yhtä hyvä kuin Gledos? Ok, annetaan Veille se. Vilja. Williami Williami. kuuluu paskaa. Yhden hitin ihme. Ei oo Ei mitään hittiä. No onhan. Penelope. Ai Penelope. Ei, onko se... No Ei, se on... onko se vitu Jore ja Siipoman kanssa? Pämä. Tämä. Joo, ei ihme. Mä sanon, että tää on aika vittu rikked listaa. Ja vikana Miten? on joku tämmönen... Tää on Tekmonen pikkuveli. Joo, Eikä Eli ole. Maksene. oli Ihan Ei. vitun paska. Ihan paska varmaan. Ei se osaa laulaa oikein, mutta... No eli paska. No niin, ei sillä No ole niin, paska. tässä on tää meidän lista, joten kommentoikaa kommentteihin. Joo, kommentti mitä voi tehtiin laittaa, väärin mitä ja- olette mieltä. Tästä Me listasta. ollaan sitä mieltä, että Joo. joo, Mielestä ihan hyvä. Tää on hyvä. Aika sairas lista. saatanan Mikä tää paskaa. Sitä voidaan ottaa aika soppa tonne ykköseksi. Niin Tai en tiedä, kaikilla kiva. tuo Maksene voisi kyllä nostaa vähän ylöspäin tuossa ravintoketjun huipulla. En kyllä sanoisi. Ehkä En tuo mäkään. Randolph annetaan- jäi tuo väliin. Onne kettomassa heille. Onko niin? Siinä se oli heppaa Tähän vedetään. video. Video on No niin. tässä. Video oli tässä. Ja näin. Ja nähdään seuraavassa Näin päin videossa. pois. Se on